Kanadassa se oli semmonen paikka, että täällä ei... Mercedes käänny kerralla, Volvo se on käänty. Kyllä minä kokkeen, minä nyt otin pikkusen eri kohdasta. Kääntyykö muka? Kääntyykö? Ei, kun lyöpi tyhjää, kun mulla ei oo tota... No, ristilukko ei ollu päällä. Eikö se lähde ristilukko päälle? Toisa se kyllä ristilukko. Ei kun tönkkilukko. Kato, ei sekään. Pikkusen se auttoi, kun minä eri jälkeen nyt otin. Lähin kiertämään. Se aikaisemmin keulo auton leveyden verran tuonemmas, niin meni jo linkuttaa mulla, kun ei. Ei sopi. Saatana, kun se on tuo lähtö. Käyvät torniossa laatatuttamassa tuo. No aina kun pakilla käytöstä sitten eteenpäin lähden, niin se on kuutonen aina päällä. Kyllä se lähtee sillä, mutta kun se... Sitten se lähtee kun ohjus perkele, kun vähän kaasua painaa. No niin. Oho. Täällä oli kuusi tukkia tuossa. Oho. Meinasin tota... Tekovitu ehjän perseeseen. Myllyskähti toi tukijalakas. Jos minä käyn tissiliivitelin ottaa matkaa, niin missähän se mulla on. Mahtaa sillä dronelaukussa olla korsulla. Saas tuota tissiliivikuvaakin otettua välillä. Ei aina näitä samoja jutski. Alkaa puulta maistumaan. Muuten nämä videot, jos ne ei oo jo tähän mennessä alkanut. Hyvin minkälaisia karaakkoita. Kyllä se vaan piru tuli se kuiva ilma takaisin alkaa olla. Saatana, mikä soututuolin jalka on tuo pikkutuolin jala. Ihan niinku yhtä äkkiä. Ihan mun silmän räpäyksessä, niin tuota 15 kirasi pakkas. Tätä ei kannata isommin tosiaan alkaa ookomaan tästä okku. Mitä se on tuon tehtaalle matka? 5-60 pitää sitä tulla. Se on vaikka kyyti ja äkkiä poruka. Oho.
niinkin tämä, tuota, tämä... No, omalla porulla ajaa tuonne. Sillä on tietysti vähän mukavampi ja kannattavampi ajakin tuu. Tuuhunko siitä saavi tuota hynkyt pois kuleksimasta tuosta porukuhommasta. Mutta ei kannata mitään alkaa tuota näyttelykuormia rakentelemaan. Vehkeet lämpimäksi. Mikä se tuolla törsi? Eikö se oli oksa? Valopaista tuonne oksaa. Minä tosin sen joku vimpa töröttäi. No. Pahimmollin känkkänätä ja vänkkänätä, että tuota... Ei tuolle hipsuttelemalla aseet. Kova oli radiopuhelin liikenne tuossa... Tuossa, kun tulee tähän mehtään, tuo mitä tuosta tulee, tai 15 kilometriä tuolla samaa väällä, missä ei ole kippi alta. Voi äly, siis koko ajan kuuluu ääni. Osalla ääni kuuluu, niin se on suussa se tangentti. Sitten osa ei pikkusen semmoinen, niin kuiskaavat siihen. Sitten osa on niin kuuluu, että niin kuin jonkun megafonin läpi huutas. Ja sitten osalla särkee ja osalla ottaa joku tietokone tai tabletti tai puhelin tai mikä se ottaa häiriötä, niin kuuluu se entisajan se Huh, minä ottan tuota, jos yhdenkään päivän joutuisi kuuntelemaan kellon kierrot, niin minä katsoisin valmis, että Niuvaniemeen lähtee. Pyöräätin välittömästi tuon puhelimen äänettämälle, kun mehtätielle vaan pääsi. Tarvii kuunnella, saata. Minä tein kuimahauton, niitä kippiaaltoja. Ja siinä on sitten kaivinkoneen miehet vielä tuolla linjalla, kelle vastaanottajina. Ja sitten on lastausmiehet montulla erikseen. Ja sitten on vielä tumppereita, mitkä ajaa tuolla pehmeämmillä paikoilla ja se on jotta ihan älytöntä se puhelinliike. Minä tuon puhelimella äänitin, niin sitä vain kehtaa en laittaa niitä tuohon toisten puheita tuota, mutta tuota kehtaan julkistaa niitä, mutta oi helvetti. Vieläkö tässä on huonompia karttuja ja pannaan ne tuohon auttoon. Auttoon tulee kuitenkin painaa ihan kohtuudella, kun nosturin päällä aijaa. Ei tarvi niin priimamatskua ollakaan. Varmaan topinosta.
tömpsyttelemällä. Pysyykö? Yleensä ne pyörähtää tuosta. Jos ei yleensä, niin aika usein. Mutta monesti. Oho, nyt tulee semmonen sekasikin ja koura, että ei onnistu. Ei onnistu tuommoisessa laajuudessa. Pitkä seiväs tuolle laijalle, että se ei oo koura haitalla. Pelivattaa, se on varma. Onkohan jotta tähellistä? Ei liikuta meikäläistä. Nuo viestit. Mä oon kuitenkin semmonen tasatappikuorma. Se on niinku sen näköinen, että sitä on yritetty kuitenkin täyteen laittaa. Kuitenkin jos sattuu, jätät vahimolleen vaijaksi, niin joku justiinsa kanava seuraa ja sattuu olemaan Kasparissa kahtena. Siinä on vaijalla ajettu. Vaijalla ajetaan, niin tehdään ainakin täyden näköinen, jos ei vain on puolesta ole täysin, niin ainakin ulkoisilta mittoon, fyysisiltä mittoltaan taas kuorma. No. Tämä tuohon. Nuija. Siitä nipsu ote ja nuija. Mutta se ei nuija mennytkään. Nuija ei mennytkään noin, kun se menee nyt näin. Tuosta vielä noita vähän painaa, otetaan alaspäin, kun ne töröttää, niin saa pitu. Boom, en minä siihen enää. Saa nähdä, riittääkö se batteri mulla tuolla puomissa. Puomi, oi saatana, minne se tarttukin? Ha! Minne helvetti se tarttu se kettinkin kiinni? Katoa, niin siellä joku alle ajosuoja on mutkalla nyt. Minne helvetti se pystyy tarttumaan kiinni? Se edellisessä autossa niin tarttu. Miten helvetti se tuonne on jäänyt? Voipikin se oikeesti olla niin semmonen tuuri, että se menee tänne tuo kettinki ja tarttuu noin tuu. Näköjään pystyy. Näköjään pystyy. En minä tiedä, voiko se muille sattua, mutta mulle kyllä varmaan voi pisata. No. Meikäläiselle se kyllä varmaan sattuu.
perkalle, kun minä oon miettinyt, että kun aina minulle sattuu joperuona rusaa. Lapin mies, kun se levitti on niitä tarinoita, että no sulle sitä sattuu Mauri kaikkeesta. Niin se on perkalle, niin se on minäkin oon miettinyt. Aina mulle. Jopa ei lähti liian aikaista, vai ei minkä sille vuoksi sairaus. Jopa oli kyllä monipuolinen taiteilija. Tykkäsin kyllä hänen tuotannosta. Mutta niitä omia... No sillä näyttelijänä minä en niinkään siitä, mutta kun se teki noita imitaatiohommia ja sitten... Tai niinku sivurooli, tai niinku se näytteli tuossa... Tuossa, missä se oli. Eikä se ollut jossain näissä maalaiskomediasarjossa niissä, niin... sitä lehtitoimittaja. Eikö tuossahan se oli, niin oli se siinä, mutta tuossa Taivaantumissahan se oli se lehtitoimittaja. Ei se oikein semmosessa, mutta se oma TV, Jopetso, niin se oli, siitä minä kyllä tykkäsin. Jopetso, ajattelepa ite omalle kohdalle. Siellä on taas saatana ristirunkkelissa. Kuka ne on sillä olla, että en minä ainakaan. Voi kauhistuksen kanaa häkki. Tuolla töröttää saatana yksi tuolla. Lähtikö se puusta jo lumi vaan letkuko se suhahti? Häh, eikö pöllu lumipöly se tahtaa? Häh, eikö niin se tahtaa olla, kun se täälläkin pölissä se sama toivottavasti se. Tämä ovea pitää auki, niin haistaisi. Haistaa ainakin se. Jos ei näe tuota suhku. Eikö tuo mahtanut puista tuo jääkimalle vaan irrota? Kumpaan suuntaan niitä pitää laittaa. Yöksi, ei kyllä se on puista lentää tuo kuura vai irtoa tuosta. Niin siihen me päädymme siihen tulokseen. Pyssykään ne tuossa on liukkuu, kun ne on päällimmäiset pois. Eihän ne liukku koko ajan pitää liikkeessä. Samanlaisessa liikkeessä kuin pinosta nostaa. Jos ei pinosta nostaessa puut lähde liikkeelle, niin samaa vauhtia kyllä sitten pyssyykin siihen. Hyvin useasti onnistuu semmonen jutska. No vielä oli yksi. Eikä se halua lähteä pois. Taas se jäi tuo pinon nokkaan kauas, kun minä yhden kerran siirsin eteenpäin äskettäin. Sitten kun minä ensin jätin sen tuohon, sitten minä alan lastaamaan. No ei, se oli liian tuolla takana. Minä tehdään joku
että yhden nipun teen, niin minä jouduin sitten auton rinnalta nostelemaan kärryyn. Minä otan nämä vähän siirrä eteenpäin sitten. No sitten pyssäätin ja siirin vielä yhden kerran lisää eteenpäin, niin se menikin sitten liikaa. Eli vastaapa vähän tasaisemmaksi päin. Eipä se ollutkaan öljykatastrofi vielä ainakaan. Hyvin tarttuu tuohon ikkunaan tuo jääpöly, tuo aivan tuo täynnä tuota hilettä tuo ikkuna. Vaan kauhea, että on vänkkäneitä koivuja. Mistä ne on löytänytkin pojat näitä mutkaisia koivuja? Onneksi nämä ei ole tuota tehty mitään, että ne on 5,5 metriä pitkiä ja sitten semmoisia 3 metrisiä pesäpallomaaleja, että nämä on tämmöiseksi suht kohta tasamittaiseksi jätetty. Niin. Vähän helpottaa ja edes auttaa tätä lastaamista ja varsin painaahin varmaan saa paremminkin, kun se on tasamittaista eikä sitä tuota sumppu. Helvetin vänkkä, mihin tämän laittaa. Joka suunta on niin mutka ja vielä tämmönen oksahaara tuossa on. Äkkiä vain kyytti. Tai niin äkkiä kun vain saa, miten se nyt äkkiä saa mitenkään kyytti. Kiire ei oo, mutta joutua pitää. Taas alkaa päivän kirkastuminen, niin alkaa luomiluppasemaan, kun tullut taas kun tää 4 tuntia tuli nukuttua. Illalla tuli otettua 1,5 tunnin vahinkopääkkärit sohvalla. Senhän tietää, että se on yöunet menetetty, mutta sehän ei haittaa mitään. Meillähän on autossa semmonen kortti ja musta laatikko tuolla kiinnitetty tuonne sitä yläossaa, niin sehän se sanoo, ollaanko me väsyksissä vai ei. Sehän se tietää sen asian, joo. Miten sitä helvetti joskus ennen aikaa on tuon vuorokausitalon, kun on valavakki ja ajettua tuita. Eikä se enää. Hyvä, että kellon kiertoa pysyy hereillä muuten vaan. Joskus aikana on helvetti mitä 108 tuntia yhtä kyrpää ajia puita, niin se on aika jo maistumaan vähän puulta se homma.
Silloin oli vielä niinku virtaa ja puita, kun ei luvasta ajanut kuin muutama vuosi, 4 vuotta kun oli ajanut, 4 vai 5 vuotta kun oli ajanut puita. Sitä oli niinku elämänsä veossa silloin. Mistä kesälomaa tuu rajia saa? Ei niitä kyllä minä saa. Sen verta. Rikos on vanhentunut, niin tohtee ääneen sanoi. Kiekkoja ei ole enää mistä näyttää. Eikä niitä ollut kyllä silloinkaan mistä näyttää. Ei niitä ole nyttenkin. Meni Pekka, eikö kesä, eikö Pekkas, eikö Pekkas viikko kiekoksi hänen meni johon semmoset kiekot. Sehän oli se kiekkorasia silloin, niin ei sitä enää kuin hukkaa enää kiekkovehkeillä ammatikseen ajaa sinne pystyy. Sitä on kyllä nyt kaikki sen tietää. Oli se kiekkorenki, se oranssi, missä pantti ne kiekot tuota siihen nippuun. Tussilla kirjoitin toiselle puolelle sitä kiekkorenkiä, että P eli pitkä ja sitten L lyhyt. L-puolelta pystyi sitten. L-puolelta kun poliisit pyssäätti, niin eväskorista äkkiä vaan kiekkorenkistä L-puolelta ottaa kiekot näköiselle. Antaa poliisille. Sen kysyi, että missä on näiltä päivin, näiltä ja näiltä päiviltä on tuota. Kiekko nyt, ei kun Pekka sillä on. Niinpä niin aina. Niin aina oli vasta. Ja siinä varmaan alkaa olla, minä luulen. Niin. Vieläkään mulla kamera ei sun tuota. Katsotaan tuota, minkälainen tästä tulee. Mulla tulee toinen magneettiteline. Minä tämän nyt tein vaan pääkuvauksella, kun tuota... Mulla tulee toinen tommonen magneettiteline, niin saapii tuota molemmat kamerat vaikka tuonne puomeihin kiinnittää, minne haluakaan metallipintoihin. Kohan se vaan tulee, kun minä tiistaina, kun minä tilasin. Se oli se eilen, että ei lähtenyt tulemaan, en tiedä mistä se tulee. Justi se sama ja samasta paikasta actionking.sl:ltä tilasin. Rahin kanssa oli. Tuo on aika hyvä, tuo on aika jämäkkä ja siinä on aika hyvä ne sarana hommat, ne pysyy niinku se ei lähde kääntelemään. No nyt se oli kun aion, niin pikkusen oli niinku taipunut, kun se on se magneettijalusta ja siinä on kuulanivel sitten. Niin siitä oli pikkusen nyt kun aion, niin 20 minuuttia, kun se oli kuvannut tuota mehtään tulloa, niin pikkusen oli taipunut niin alaspäin. Aika hyvin se pitää se kuula siinä. Kiristää vaan sen niin paljon niin kuin käsillä jaksaa vääntää vaan sen. Minä kyllä saadaan. Perjantaina kuulosti lähtevän vanhin mersu, mikä menee vaiheessa siihen Volvoon. Saa se siltä hallista pois. Tähän pitää alkaa laittamaan työvaloa nosturiin. Ei kehtaa enää pihalla värkätä pikkuhommia. Kiristyy tuo pakkanen. Ja tuo karaa vaihtaa niiden paikkaan. Pientä hipistelyä.
Metsätransista lukkiin tuota eilen, tai minä sen tarkemmin alkanut sitä lukemaan, vaan siinä oli sitä, mikä se on se Stora Enso, se kumppanuusohjelma, eli mistä on tuolla Facebookin mehtäkoneen ryhmässäkin puhuneet, että se on tuota entistä ahtaamolle yrittäjiä laitetaan sillä Stora Enso-konseptilla, että tuota eikö se ole jotenkin semmonen, että se Enso hommaa niinkö vehkeet ja no luonnollisesti Savot ja muut. En minä tiedä miksi siinä, jos siinä sehän pitäis nähdä tietenkin, että minkälaiset siinä on prosentit, että paljonko siitä yrittäjää saapi tuota, jos kerran alkaa yrittäjäksi siihen. Pitää katsoa, jonkun jonkunlainen korvaus saa. Tuskin se nyt ihan tuntipalakkala siinä kuitenkaan siinä ajat. Saa nähdä, millä autopuolelle hoksaavat samaa. Saavat vielä autopuolelta vielä autokuskin auto, sen verran. Mitä se sanoo siellä? Siinä on hölömmä osakki, että ne on. Joo, kyllä helpompi ajaa. Eihän tuu. Noin vähän on. Vaan se hinnan alennus normaaliin taksista. Joo, ei se ole jotenkin vehkeet hommat. Joo. Sehän onnistuu kyllä. Saa nähdä, kuka se ensimmäisenä hoksaa sen. On niin kyllä Ruotsissahan ne on vissiin sillä konepuolella tehneet sitä urakointimallia jo pitempään, kun se oli siinä väliotsikossa, että se on niin Ruotsissa ensimmäiset semmoiset yrittäjät alkoi toimimaan silloin, kun Suomessa alettiin vasta markkinoimaan sitä, että en minä tuskin sen huono kassysteemi on, kun ne täällähän eivät ihan pikkukummassa kyllä ala ne mihinkään talakoon hommaa, se on niinku ihan varma asia. On kyllä helvetin Komatsulla. Komatsu oli vaan se sopimuskone siinä. Ei tarvi ainakaan itsellä ensimmäisenä olla suunnittelemassa semmosia systeemejä. Vieläkään. Joko se virta loppu tuosta kamerasta? Siinä ei paljon ollut jäljellä. Kiinnitin sen tuon. Tuo kylmyys tietenkin vähän vaikuttaa tietenkin tuu. Testaillaan, että miten se näyttää, miltä se näyttää videokuvassa sitten. Jos se jonkun minuutin kuitenkin oli kuvannut. Oho, eli on päästä otettua kiinni niin vieläkin. Ne ei kyllä painanut mihinkään sitä, niin kyllä piti purkkaa tämän vyyhti tästä. No eikä niinkö tämmösiä helvetin oksankänkkänen ja haara tietenkin, sillä mä se oli kiilaus. Heti tuo parempi tuli, kun käänsi toosipäin. Pannaan tuo tuu. Ja näin. Nyt sitä ei kyllä riitä kamerassa virtaa tuota kuvata tuota
ulostautuminen metsästä. Mä oon pitää katsoa, saanko se seuraavalle, kun jos minä vielä tuun täältä kuormahakkeen. Päivän valossa niin näkyy vähän paremmin, miten se elää tuo kärry ja yleensäkin vehkiä täällä metässä. Saavi tuonne viimeiseen tolppaan kiinni. No, miksi se ei sukeltanut? Kamera olla tänäkin istuna. Live webbikamera tuonne. Eikö tuo peruutuskamera olla tuolla puomissa sen näkistun? Miten ne on nuo puhuttu? Tai yleensäkin me saas kahtaa sitten nämä kuormanvierukset tälleen. Noin ja onko tuolla hienoja puita jäämässä tänne ennenkö paitseloon. Ostetaanpa ne siitä ja sitten tuosta toiselle laijalle tolopan nokkaan tuosta tuonne. Jynkki. No, tipuuppa sinä pätkä sieltä takkaa pois. Että se pieksää vähän tuota sisempään tuota. Tuohon näpäätään tuohon. Noin. Tätä on tuota noin. Pätkät veli. Minkälainen kuoppa siinä ei kestä kovin kauheata kourallista ottaa. Oi kauhean se on, könöttää tällä väärään suuntaan. Tai kun puut oli väärinpäin kourassa. Entrataan tuohon keskelle. No. Tänne tuo tuonne jääpi tereltä. Oho, no se nyt alempaa. Tuo kans tota lyhyvää. Kyllä siinä mahtaa olla. Katsotaan, että tänne ei jää. Oho, siinä on. Siinä oli muutama apu. Saisiko ne vielä mahtumaan kyytti? Pistetään siihen. Olisiko tuota vähän eri kantille vielä tuosta tuolta? Tuomme vaan jotain jättää tänne. Jäävi. Ruuttikaan rekoomus.
Optiaan. Oliko mun auto, ostia minä vissiin tuota auton ketti. Tuo se on vielä tuossa. Laitaan vähän sisemmässä. Semmo.